Morjes! Tässä videossa kerrotaan, miten hyvä opastus tehdään. Oppaana tehtäväsi on kertoa museosta ja siihen liittyvästä historiasta kävijöille. Tutustu ensin siis itse tarkasti kohteeseen, jotta osaat esitellä sitä myös muille. Hyvin valmisteltu on puoliksi tehty. Valmistaudu perehtymällä museon aihepiiriin esimerkiksi kirjojen ja muun materiaalin avulla. Voit harjoitella pitämällä kierroksen ensin ystävälle tai työkaverille. Opastusta ei tarvitse opetella sanasta sanaan ulkoa. Tervehdi aina kaikkia museoon ja opastukselle tulevia. Vastaat heidän viihtyvyydestään ja annat samalla koko museolle kasvot. Saatat olla ainoa työntekijä, jonka he vierailullaan kohtaavat, joten olethan aina kohtelias. Kaikilla meistä on oma tapamme esiintyä, eikä siihen ole vain yhtä oikeaa tyyliä. Kaikki sujuu, kun muistat olla iloinen ja huomioida museovieraat. On ihan normaalia jännittää, mutta pari opastusta pidettyäsi homma sujuu jo helpommin. Tehtäväsi on esitellä aiheita, joita museosta ne löytyy. Sinun ei kuitenkaan tarvitse tietää kaikkea mahdollista. Ja on ihan ok sanoa, jos et tiedä jotain. Voit kuitenkin luvata selvittää asiaa, esimerkiksi kysymällä sitä museon muilta työntekijöiltä. Kaikkia vuosilukuja ja nimiä ei tarvitse osata, mutta oleellisimmat on muistettava ulkoa. Älä koskaan lue opastuksella suoraan paperista. Yleisö on tullut museoon ja opastukselle viihtymään. Hyvässä opastuksessa onkin paitsi tietoa, myös keveitä ja hauskoja kohtia ja kiinnostavia tarinoita. Pidä huoli, että kaikki opastettavat kuulevat puheesi. Älä mumise tai peitä suuta kädelläsi. Puhu kuuluvasti ja selkeästi kohti yleisöä. Muista, että etenkin ulkona on taustamelua. Jos museolta löytyy äänenvahvistin, voit käyttää myös sitä. Siirtyminen paikasta toiseen vie myös aikaa ja ihmiset liikkuvat eri tahtiin. Odota, että ryhmäsi on koossa ennen kuin alat puhua. Ota huomioon, että portaat ja kynnykset voivat olla hankalia ja jotkut voivat tarvita lepotaukoja tai istumapaikkoja. Seuraa kelloa opastuskierroksella. Helposti käy niin, että aikaa kuluu alussa paljon ja sitten loppu juostaankin kiireen kanssa. Mieti etukäteen, kauanko missäkin kohdassa on tarkoitus viettää aikaa. Pidä kierros luvatun pituisena. Liian lyhyt kierros voi olla kävijälle turhauttava ja liian pitkä taas puuduttava. Muista tilannetaju. Esimerkiksi sääolosuhteet on aina otettava huomioon ja vitsien kertomista pitää harkita ryhmän ja aiheen mukaan. Opastuksen ei tarvitse olla yksin puhelua. Rohkaise yleisöä muistelemaan, sillä museokävijöillä voi olla paljon tietoa ja muistoja kierroksen aiheista. Viimeistään opastuksen päätteeksi on hyvä kysyä, olisiko jollakulla kysymyksiä tai kommentteja. Muistathan lopuksi myös kiittää kaikkia ja toivottaa heille mukavaa päivän jatkoa.